Joo, hyvä mieli totta kai voittopelin päätteeksi, mutta parannettavaa jäi. No, me oltiin mun mielestä paremmalla jalalla liikkeellä ja saatiin luotua enemmän paikkoja ennen kaikkea suunnanmuutoksista. Omassa päässä oli vähän vaikeuksia äijien merkkaamisten kanssa, mutta sen verran hyvin onnistuttiin, että se riitti voittoon. No, vähän koitettiin terävöittää vaan omaa tekemistä. Emme varsinaisesti mitään muutettu, mutta meillä oli vähän tuossa pakkiparit mennyt uusiksi ja muuta, niin ehkä se vaati sen 20 minuuttia, että alkoi edes pikkusen peli kulkea. Joo, en ole laisinkaan tyytyväinen. Lopputulokseen. Inäsen jopa mentiin ehkä pelillisesti eteenpäin, mutta kyllä meillä on tuossa pallottomassa pelissä edelleen jumppaamista. Tepsi oli tänään yhden ylivoiman verran parempi, että kaksi ylivoimaa oli niillä. Pelasi tosi siististi, niin kuin näkyi TV:ssä asti. Ei mitään. Tepsillä lienee kotietu plakkarissa ja kaikki muutenkin hyviä ja yritetään rimpuilla. No joo, vaikka sanoit, että eka erä oltiin suvereeneja, niin laukaukset taisi olla 12-3 kaverille, ettei me nyt siinäkään kovin hyviä oltu. Ja toisessa erässä kaveri laittoi sitten paikoista sisään ja rimpuiltiin siinä mukana ja kolmas erä oli sitten jo vähän tasaisempaa. Mutta tosiaan, mitä toi Peltola sanoi tuossa, niin pallottomassa pelissä on tekemistä.